Suomessa järjestetään vuosittain tuhansia tapahtumia. Tapahtumien järjestäjät kohtaavat monia haasteita ja kysymyksiä. Käytännöt ja vaatimukset vaihtelevat kunnittain, ja mukana voi olla kymmeniä lupia ja useita eri viranomaisia. Moni asia herättää epävarmuutta, eivätkä käsittelyajat ja määräpäivät tue tapahtuman suunnittelua ja valmistelua. Jatkossa asiakas voi hoitaa kaikki tapahtuman järjestämiseen liittyvät lupa- ja ilmoitusvelvoitteet samassa palvelussa. Tekoälyä hyödyntävä palvelukerros ohjaa asiakasta selvittämään, mitä lupia tarvitaan. Asiakkaan kerran antamat tiedot ovat jatkossa kaikkien niitä tarvitsevien viranomaisten saatavilla. Eri viranomaiset voivat seurata lupaprosessin etenemistä yhteisestä näkymästä ja toimia yhteistyössä toistensa ja asiakkaan kanssa. Palvelukerros hyödyntää sekä kansallista palveluarkkitehtuuria että viranomaisten omia järjestelmiä. Tehokkaampi tietojen keruu ja hyödyntäminen sekä läpinäkyvä prosessi tehostavat viranomaisten työtä. Asiakas puolestaan pääsee helposti lupaprosessin alkuun palvelukerroksen ohjaamana. Viranomaisten ja asiakkaan välinen vuorovaikutus edesauttaa myös tapahtuman turvallisuussuunnittelua. Ja mikä tärkeintä, sekä asiakkaan että viranomaisten työmäärä vähenee. Tuhansien tapahtumien Suomessa uudistuksella on iso vaikutus. Lisätietoja palvelukerroksesta sekä luvat ja valvontahankkeesta saat osoitteesta tem.fi.